Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille täältä etelästä. And warmly welcome into our Ask project and today's meditation, which is about attracting money and resources for the hierarchical purposes. Sydämellisesti tervetuloa tämän iltaiseen Ask-projektimme mietiskelyyn, joka koskettelee kutsumaan varantoja hierarkisiin tarkoituksiin. We have been reading from the book Externalization of the Hierarchy, Something About Money, and this is a section from the page 630 forward, which is considering about some requirements for preparing the way for the Christ. Luemme nyt kirjasta Hierarkian ilmaantuminen sivulta 630 eteenpäin, jossa on ja puhutaan Kristuksen jälleen tulemisen valmistamisesta rahan perspektiivistä ja tämä on 4. vaatimus, and this is the 4th requirement. The 4th prerequisite must be the careful presentation of the cause for which the financial support is required. 4. edellytyksen täytyy olla sen huolellinen esiin tuominen, mikä on pyydetyn rahallisen tuen syy. People may have the courage to speak, but an intelligent presentation is of equal importance. Ihmisillä voi olla rohkeutta puhua, mutta älykäs esittäminen on yhtä lailla tärkeää. The major point to be emphasized in the preparatory work for the return of the Christ is the establishing of right human relations. Tärkein painotettava asia Kristuksen paluun valmistavassa työssä on oikeiden ihmissuhteiden perustaminen.
This has already been started by men of goodwill all over the world under their many names, and here I have done naught but indicate another motive for presentation. Sen ovat aloittaneet hyvän tahdon ihmiset kautta maailman eri nimillä, ja tässä en ole tehnyt mitään, mutta kertonut toisen motiivin esittämiseen. We come now to the fifth prerequisite, a vital and sure belief in humanity as a whole. Tulemme nyt 5. edellytykseen, elävä ja vakaa usko ihmiskuntaan kokonaisuutena. There must be no pessimism as to the future of mankind or distress over the disappearance of the old order. Ei saa olla pessimismiä ihmiskunnan tulevaisuudesta taikka hätää vanhan järjestyksen häviämisestä. The good, the true and the beautiful is on its way. Hyvä, todellinen ja kaunis on tulossa. And for it mankind is responsible and not some outer divine intervention. Ja siitä ihmiskunta itse on vastuussa, eikä jokin ulkoinen jumalallinen välintulo. Humanity is sound and rapidly awakening. Ihmiskunta on nyt voimissaan ja heräämässä. We are passing through the states where everything is being proclaimed from the housetops, as the Christ stated would be the case. Olemme kulkemassa läpi vaiheen, jolloin kaikki kuulutetaan katolta, kuten Kristus sanoi tulevan tapahtumaan. And as we listen or read of the flood of filth, crime, sensual pleasure or luxury buying, we are apt to be discouraged. Ja kun kuuntelemme taikka luemme saastan, rikosten, aistillisten mielihyvien tai luksustuotteiden ostamisen virrasta, olemme taipuvaisia masentumaan. It is wise to remember that it is wholesome for all this to come to the surface and for all of us to know about it. On viisasta muistaa, että on pelkästään tervettä tämän kaiken tulla pintaan ja meidän kaikkien tulee olla siitä tietoisia. This is interestingly seen now when Pluto is going through Capricorn, that so many things are coming on the surface for us to see. Mielenkiintoista on huomioida nyt, kun Pluto kulkee kauriin läpi, kuinka monet asiat ovat tulleet näkyville. It is like the psychological cleansing of the subconscious to which individuals submit themselves, and it presages the inauguration of a new and better day. Se on kuin alitajunnan psykologista puhdistamista, johon ihmiset altistavat itsensä, ja se ennustaa uuden ja paremman päivän alkamisesta. There is work to do, and the men of goodwill, of spiritual instinct, and of truly Christian training must do it. On työtä tehtävänä ja hyvän tahdon ihmisten henkisesti ajattelevien ja todellisten kristillisten opetuksen saaneiden tulee tehdä se. They must inaugurate the era of the use of money for the spiritual hierarchy and carry that need into the realms of invocation. Heidän täytyy aloittaa aikakausi rahan käyttämiseksi henkiselle hierarkialle ja saattaa se tarve invokaation maailmoihin. Invocation is the highest type of prayer there is. Invokaatio on korkein olemassa oleva rukouksen laji, and a new form of divine appeal, which the knowledge of meditation has now made possible. Ja uusi pyynnön muoto, jonka tieto meditaatiosta on tehnyt mahdolliseksi. I have not to add in the way of an appeal for one's funds, courage or understanding. Minulla ei ole mitään lisättävää varojen pyytämisen tavasta, rohkeudesta tai ymmärtämisestä. If the courage of the Christ, as he faces return to this physical outer world, jos Kristuksen rohkeus hänen ollessaan palaamassa tähän fyysiseen ulkoiseen maailmaan. If the need of humanity for right human relations, jos ihmiskunnan tarve oikeisiin ihmissuhteisiin, and the sacrificing work of the disciples of the Christ are not enough,
to fire you and to energize you and those whom you can reach. Ja Kristuksen oppilaiden uhrautuva työ ei ole tarpeeksi sytyttämään teitä ja energisoimaan teitä ja niitä, joita tapaatte. There is nothing that I can say which will be of any use. Ei ole mitään silloin, mitä pystyisin sanomaan, josta olisi mitään hyötyä. So these wise words we will store in our hearts and try to really understand this new way of using money, a new way of thinking about money, and what money is, what is the purpose of money. Tämä on meidän, pitäkäämme nämä viisaat sanat, kätkitkäämme ne sydämiimme ja alkakaamme opettelemaan uutta tapaa ymmärtää rahaa, mikä on rahan tarkoitus ja mihin se on tarkoitettu, että sitä tulisi käyttää. So now, dearest friends, we are moving into the meditation itself. Ja nyt aloitamme tuon mietiskelyn itsessään. And as we have maybe used to this, we remind ourselves about occult law. Kuten olemme jo tottuneet aikaisemmin, aloitamme tällä okkultisella lailla. To those who give shall be given. Ne, jotka antavat, heille annetaan. So that they can give again. Niin, että he voivat jälleen antaa. Now we should have been achieving a positive and intended personality quietness. Nyt meidän olisi tullut saavuttaa jo positiivinen ja tarkoituksenmukainen persoonallinen hiljaisuus. And now we will listen the questions by DK. Nyt kuulemme ja kuuntelemme mestari DK:n kysymykset. And please answer to them in your own words and thinking carefully and honestly. Vastaa nyt näihin kysymyksiin ajattelemalla syvästi ja vastaa rehellisesti. If money is one of the most important things today, needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä? What is my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana? Or do I think of it in material terms? Vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? What is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands?
Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Do you remember to bless it? Muistatko siunata rahan? Am I handling it as a disciple of the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? This is an extra thoughts, or these are extra thoughts. Nämä ovat ylimääräisiä ajatuksia. There is one of the physical head, hydra head, which is called money. On olemassa yksi fyysisen hydran pää nimeltään raha. Under this gigantic clamor is the whole humanity. Tämän jättimäisen harhan vallassa on koko ihmiskunta. How do you see it? How it is manifested in the world? Kuinka näet, kuinka se on manifestoitunut maailmassa? How do you see the power of this head? Kuinka näet tämän pään vallan ja voiman? Does this head has any power over you? Onko tällä päällä valtaa itsesi yli? If you see that it has, please take this for yourself, that you will contemplate it more, that you can solve the issue with this glamour. Jos näet, että sillä on, niin ota itsellesi aikaa ja mietiskele sitä useammin niin, että voit selvittää tämän tilanteen tämän harhan kanssa. Ponder now the redemption of humanity through the right use of money. Pohdi nyt ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. Visualize the money in the world today. Näe maailman rahaa tänä päivänä. See it as a concretized energy. Näe se konkreettisena energiana, at present largely used for purely material purposes. Nykyisin käytettynä enimmäkseen vain materiaalisiin tarkoituksiin, and for the satisfaction where the individual is concerned of purely personal desires. Ja pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen, mitä yksittäisiin ihmisiin tulee. But visualize now the money as a great stream of flowing golden substance. Mutta näe nyt tuo raha suurena ja soljuvana kultaisen aineen virtana. Passing out of the control of the forces of materialism. Siirtyen nyt pois materialismin voimien kontrollista. Into the control of the forces of light. Ja siirtyen valon voimien hallintaan.
And now let us say this powerful invocation. Sanokaamme nyt tämä voimallinen invokaatio. With focused mental concentration, keskittäytyen mentaalisesti and from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Ja hartaasti toivoen, että se täyttäisi henkiset tarpeet. O thou, in whom we live and move and have our being. Oi sinä, jossa elämme ja liikumme ja jossa on olemassaolomme. The power that can make all things new. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Turn to spiritual purposes the money in the world. Käännä maailman raha henkisiin tarkoituksiin. Touch the hearts of men everywhere. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla. So that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. Jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä tähän asti on annettu materiaaliseen tyydytykseen. The new group of world servers needs money in large quantities. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. I ask that the needed vast sums may be made available. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. Now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance. Visualisoi nyt niiden ryhmien tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Any group which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttamaan hierarkista suunnitelmaa. Through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the Master's work. Luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla. Näin sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now say aloud with conviction and emphasis. Nyt tämän jälkeen lausu vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään ja uskoen vastaukseen, se tulee tapahtumaan. We remember at the same time that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Ymmärtäen samalla, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat vielä näkymättömissä. And now we can ask by ourselves something, money for something, for some purposes. Nyt voimme kutsua rahaa johonkin, minkä itse voimme nimetä johonkin määrättyyn tarkoitukseen. So I ask for the needed money for. Pyydän tarvittavaa rahaa.
And I can demand it because, ja voin pyytää sitä koska. From the center, which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon, ja se sinetöiköön oveen, jonka takana paha asuu. And now in your creative imagination, prepare to give your offerings to the Christ. Nyt mielikuvassasi valmistaudu antamaan lahjoituksesi Kristukselle. In this meditation, which is supposed to be done weekly, we are supposed to save something and collect the next week that amount for the Christ. Meidän on tässä mietiskelyssä, joka tulee tehdä viikoittain, tulee aina mietiskellä ja lahjoittaa se summa, minkä olemme säästäneet edelliseltä viikolta Kristukselle. Visualize how we have gathered together at the feet of the avatar of love. Visualisoi, kuinka olemme kokoontuneet yhteen rakkauden avataran jalkojen juureen. And prepare to give him what you have saved from the last week. Valmistaudu nyt antamaan hänelle, mitä olet säästänyt edelliseltä viikolta. Let us say together, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. And in your living imagination, offer now for him the money you have saved during the previous week. Lahjoita nyt hänelle elävässä mielikuvassasi säästämäsi raha edelliseltä viikolta. And now we come to the last point. Ja nyt tulemme viimeiseen osaan. Plan now your weekly financial cooperation with the hierarchy.
Suunnittele nyt joka viikoittainen rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic, and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen, ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää, sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin. And we contemplate about few minutes. Ja nyt mietiskelemme tätä muutaman minuutin ajan. Attempt now to feel true love sweeping through you. Pyri nyt tuntemaan todellinen rakkaus, joka pyyhkii lävitsesi. And have the fixed intention to express this love to all you contact. Pyri lujalla aikomuksellasi ilmaisemaan tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. Thus it is the great, attractive and selfless agent in world affairs. Sillä se on se suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa.
And we realize how the Master is talking about love in this money meditation. Huomioimme, kuinka mestari puhuu rakkaudesta tässä raha-mietiskelyssä. And ponder on this. Pohdiskele tätä. We are suggesting that we become all the time more and more conscious in this work for preparing the way for the Christ and how the money should be attracted. Me ehdotamme, että me pyrkisimme tulemaan koko ajan tietoisemmaksi ja tietoisemmaksi Kristuksen työn valmistelussa ja kuinka rahaa tulee pyrkiä käyttämään. So we suggest that you will start your own bookkeeping. Ehdotamme, että alat pitää omaa kirjanpitoasi, in which you record your plans and your weekly savings for the Christ, jossa merkitset viikoittaiset säästösi Kristukselle. So we give our gratitude to all of you for your participation and for your presence. Kiitämme teitä kaikkia läsnäolostanne ja osallistumisestanne. Let us sound now 3 times, precipitating love into worlds of the threefold personality. Lausukaamme nyt Om 3 samalla säteillen viisautta ja rakkautta ja niiden ilmaantumista kolminaisen persoonallisuuden maailmoissa. Thank you, dearest friends. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät. And we have a little wish. If any one of you would like to support our work, we have on the page moriafederation.com a little place where you can donate whatever sum it would be. We are grateful for all. Meillä on pieni pyyntö, jos löydätte itsestänne halukkuutta avustaa työtämme, niin moriafederation.com-sivulta löytyy kohta, jossa voitte sen tehdä. Olemme mistä tahansa summasta kiitollisia. So now, dearest friends, we will close here, but we will continue in few minutes with the Pluros group, and that is going to be the last meditation for the
Sacred Pentagram Full Moon Approach. Ja sinisen ruusun ryhmän kanssa aloitamme muutaman hetken päästä mietiskelyn, joka on viimeinen mietiskely koskettaen Pyhän Pentagrammin täydenkuun lähestymistä. So, beautiful week for everybody. It's night here in Europe, but somewhere you have the day, so beautiful Sunday for all of those who have the Sunday, and those who are going to sleep, so good night from Finland. Namaste. Ja kaikille teille toivotamme ihanaa iltaa. Ja namaste täältä etelästä.